No hei, mä olen Janos Honkonen ja mä olen suomalainen videopelikäsikirjoittaja ja sivutoiminen kirjailija. Ja mä kirjoitin tähän antologiaan novellin nimeltä Sen silmäreijistä paistoi tyhjyys. Sen silmäreijistä paistoi tyhjyys, se pisti heti silmään se novelli silloin, kun mä luen sen antologian. Ja se oli oikein mielenkiintoinen lukukokemus ja myös kääntäminen oli oikein kiehtovaa. Ja sitten olisi kiinnostava tietää, että mistä sait idean siihen novelliin ja miten se kirjoittamisprosessi sujui. No, se oli hyvin tyypillinen aloitus mulle, eli mä oon tosi huono kirjoittamaan mitään, ellei siihen ole jotain niin kuin syytä. Ja tämä meidän pikku kustantamo niin aloitti tällaisen niin kuin antologian naamio-aiheesta. Ja mä mietin sitten, että niin kuin mikä olisi hyvä lähestymistapa. Ja mulle tuli mieleen Daphne du Maurierin tällainen novelli kuin Siniset linssit, jonka mä luin ehkä niin kuin ala-asteikäisenä jopa, ja joka on niin kuin kummitellut mulla niin kuin siitä lähtien oikeastaan. Ja, siinä on siis idea, että päähenkilö on silmäleikkauksessa, ja kun herää siitä, niin se näkee kaikki muut ihmiset niin kuin eläiminä. Ja sitten mä ajattelin, että jos varastaa, niin varastaa parhaimmalta. Eli tämä oli ihan tällainen niin kuin, pastissi siitä. Ja mä lähdin sitten kirjoittamaan sitä jo niin kuin 2015 ja mä yritin kesällä saada sitä aikaiseksi ja sitten tuli semmoinen olo vaan, että mä en niin kuin jotenkin osaa kirjoittaa tätä ideaa. Ja sitten mulla meni vähän sellaiseksi niin kuin metodi taustatutkimukseksi, että mä olin itse tuolla teho-osastolla ja olin sitten tajuissaan siellä ja juttelin mukavia hoitajien kanssa, niin heiltä oli sitten hauska kysellä kaikkia, niin kun, että hei, että miten se, että mä olisin kirjoittamassa tällaista novellia ja niin kun, sieltä tuli sitten varmaan kyllä 10 eri tekstin niin kun, taustatietoa. Niin, teikö siellä myös vähän taustatyötä siihen nähden, että ainakin kun mä luin sen novelli, niin tuli mieleen kasvosokeus tai tällaisia aivohäiriöitä, että oliko tämä sinulla mielessä ja teitkö niin kuin siihen nähden taustatyötä? No osittain joo, siis mä oon itsekin niin kuin ollut kiinnostunut tällaisista aiheista, neuropsykologiasta ja muusta, ja näitä tällaisia tavallaan näköhäiriöitä ja vastaavia, niin niitähän on niin kuin jos jonkinlaisia ja ne on niin kuin todella kiehtovia. Tämä tietysti nyt on sitten niin kuin aika fantastinen, että ne ei ehkä ole ihan niin sellaisia, että ihmiset näkee jotain täysin toista, niin kuin esimerkiksi naamioita tai muita. Mutta niin kuin, kyllä mä niin kuin katselin läpi, että mitä kaikkea niin kuin näistä niin kuin oikeista häiriöistä voisi ottaa siihen ja lueskelin vähän anatomiaa ja kyselin tutuilta lääkäreiltä ja muilta, että saisi edes semmoisen puolen sanan tai, niin kuin, tai parin lauseen mittaisen selityksen siihen johonkin, että missä voisi olla vika ja tälleen. Mutta kyllähän tämä tietysti sinänsä täysin niin kuin fantastinen on, mutta joo, kyllä tutkiskelin varmuuden vuoksi. Niin, kuitenkin sen fantasian kautta tulee, joskus on helpompi käsitellä maailmaa, että tuli mieleen toi Johanna Sinisalon Vieraat vain, koska mä luin tunti sitten siitä, mutta siinäkin hän on se perhesuhteet se teemana, mutta kuitenkin se fantastinen lähestymistapa. Niin. Mä muistin, että ennen kuin suostuit tähän tarinan kääntämiseen, niin silloin asetit ehtoksi, että näiden päähenkilöiden sukupuolta ei määritellä. Niin miksi tämä oli sinulle tärkeä? No, mä oikeastaan mä oon tehnyt nyt aika monessa niin kuin omassa suomenkielisessä novellissa sen. Ja se lähti siitä, että mä niin kuin puoliksi vahingossa yhdessä novellissa jätin erikseen sanomatta, että minkä merkkinen yksi hahmoista on. Ja ihmisiltä tuli todella kiehtovia niin kuin tulkintoja, että porukka oli tulkinut aivan ristiin sen. Ja siitä tosiaan tuli mieleen, aina välttämättä ei ole tarinan kannalta niin kuin olennaista tietää, että minkä merkkinen joku hahmo on. Ja sitten loppujen lopuksi kuitenkin aika paljon tällaisesta niin kuin sukupuolitetusta käyttäytymisestä on niin kuin sosiaalista ja kulttuurillista. Että miehet on tämmöisiä ja naiset on tällaisia ja näin. Sitten jos leikkaa tämän kokonaan pois siitä ja kirjoittaa niin kuin pelkästään vaan ihmisiä, jotka toimii jollain tavalla, niin sekin on sit, se on todella kiehtovaa, koska niin kun lukijat niin kun kuvittelee niitä tai siis
ajattelee niitä jotenkin ihan täysin ristiin, että joidenkin mielestä kumpikin oli naisia ja joidenkin mielestä toinen oli selkeästi nainen ja toinen selkeästi mies ja tälleen. Että niin kun, että on oikeastaan tämmöinen koe niin kun, ja niin kun oma tämmöinen knoppi. Ja suomeksihän tämä on todella helppoa, koska Suomessa on vain yksi persoonapronomini, niin sen onnistuu helposti luikauttamaan silleen, niin kun, että sitä ei niin kun huomaa missään vaiheessa. Et kun erikseen ei hirveästi mainita myöskään niin kun mies tai nainen ja tällai, kun kirjoittaa tällaista, niin kun, tällaista kieltä, tai niitä on ainakin tosi helppo välttää. Mutta sehän on sitten hirveä päänsärky, että niin kun, täys kunnioitus sulle tästä saksan käännöksestä, koska mä parhaimmillaan itse käännän sitä englanniksi. Mä meinasin kyllä jo kipata pöydän nurin 3 kertaa, koska se on niin hankalaa. Mutta se on tosiaan tollainen, niin kun, ja itseäni toistaen, niin se on todella kiehtovaa niin kun, kuunnella ihmisten tulkintoja ja sitten ennen kaikkea niitä syitä, että miksi ihmiset tulkitsee jonkun hahmon juuri jotain sukupuolta olevaksi. Päähenkilö pidettiin aika usein miehenä. Tai oikeastaan pikemminkin näin, että tätä sivuhenkilöä pidettiin aika usein, tai niin kuin toista päähenkilöä tavallaan naisena. Mutta tämä varsinainen päähenkilö, niin se sitten saattoi olla nainen tai mies. Eli tämä näkökulmahenkilö tässä. Et aika monet oli sillä lailla, että jo, että he olivat jossain niin kuin tavallaan tämmöisessä epästandardissa suhteessa, eli tarkoittaa naispari tai jotain muuta tällaista. Mutta niin kuin, kyllä tässä tietysti sit näkyy se, että syistä, mitkä on ehkä selviä sitten, kun sen lukee, että aika moni koodas tämän sivuhahmon naiseksi. Onko sulla nyt uusi teksti työn alla? No niitä on, ainahan niitä joitain on, että mulla on tällä hetkellä 2 kappaletta novellia, jotka on menossa eri antologioihin, ja sitten mulla on 1 romaanikäsikirjoitus, mikä on nyt ollut työn alla jo jonkun aikaakin, ja mä olen nyt käyttämässä sitä yhden tällaisen, itse asiassa yhden ystävän pitämän kurssin niin kun kautta eteenpäin vielä, että jos sen nyt saisi sitten näkemään päivänvalon joskus. No niin, kiitos siis haastattelusta ja tsemppiä. Kiitoksia. Kiitoksia käännöksestä ja toivottavasti tykkäätte novellista.